Jatkon päävalmentaja Matti Tiilikainen, eilen tappiopelikanssia vastaan, miten yö ja aamu ovat jäsentäneet tuota edellistä ottelua? No joo, tietysti siinä niin kuin pelin jälkeen joukkueen kanssa pyrittiin vähän käymään sitä oikeastaan läpi, että miksi taas kävi tavallaan sitten vähän sama ehkä miten siellä Raumalla, että 1-0 johossa mennään kuitenkin viimeiseen erään, niin sitten se pelko hiipii puseroon ja siitä totta kai pitää rehellisesti puhua ja käydä niin kuin se joukkueen kanssa avoimesti läpi ja sitä kautta ehkä niin kuin päästä siihen, että se nousi siihen, että olisi niin kuin halu ja uskallus voittaa ja tehdä niitä voittavia asioita siellä niin kuin pelin sisällä, eikä ottaa niistä niin kuin tavallaan paineita sitten siinä. Että se on kuitenkin mun mielestä niin kuin jääkiekkopelissä hienompia hetkiä, että peli on tiukka ja silloin iso panos, niin siinä sitten menee vähän pöksyyn, mutta tämä on sitten taas kokemusten kautta meille tulee paljon nyt tällaista niin kuin vähän rankempaa kokemusta, mutta jossain vaiheessa mä uskon, että se vapautuu sitten ja kääntyy sitten hyvään. Tänään jälleen uusi mahdollisuus, tie vie Vaasaan. Millainen Vaasan Sport odottaa HPK:ta? No joo, kyllähän sitä voisi ehkä kuvailla sillä tavalla, että siitä voi tulla sellainen tuijotuskilpailu tyyppisesti, että ne kyllä tosi sitkeästi toimii niin kuin heidän pelisuunnitelmansa mukaan ja paineistaa silloin, kun on paikka ja sitten yksinkertaisesti lyö niin kuin keskialueen tukkoon, kun sitä, ei ole, sitä paikkaa heillä ei ole paineistaa. Siinä meidän kiekolliset ratkaisut on tosi tärkeitä ja meidän pitää olla niin kuin valmis tavallaan omalla pelisuunnitelma toteuttaa sitä kuin 60 minuuttista. Että sellainen kärsivällisyys kyllä tänään on isossa osassa. Ja kyllähän niin kuin puhutaan kuitenkin sarjan vanhimmasta ja kokeneimmasta joukkueesta, että siinä mielessä niin kuin sellainen työmiesten ilta on ihan varmasti edessä ja kamppailukovuus pitää olla tänään niin kuin tosi kovaa luokkaa Vaasan boksissa kyllä. Että siinä varmaan ne niin kolme sellaista isoa teemaa tälle päivälle. No, jos on työmiesten ilta, niin työmiehen saat takaisin, kun Tommi Tikka tulee kokoonpanoon. Onko muita muutoksia luvassa? No, pieniä muutoksia tulee, että Larmi jää huilaan ja Lepe ottaa sitten ohjattua maalissa ja sitten pakistoon tehdään pientä muutosta ja sitten muutama muutos sitten Tikin mukaan, mikä tuossa tulee, kun Tiki pääsee taas messiin. Että siinä mielessä mun mielestä niin kuin kentälliset ja esimerkiksi Kannisen kenttä on toiminut niin kuin todella hyvin niin kuin tässä, että niitä pieniä fiksauksia kun saadaan ja saadaan sitten se kollektiivinen hyvä suoritus, niin mä uskon, että se vapauttaa paljon meidän tekemistä. Kiitos, että sen. Kiitos.